Otatko videopätkät? Joo, tätä pikkupätkä. Matti pöllähtää. Missä asti se on Matti? Se on Oulussa. Pöllähtää katsomaan tuosta. Kyllä se ajat päin. Sillä on ne vissiin. Ja saatte videopätkät. Niin on. Tuossa päin. Lämpöllä lämpö. Kyllä mä onnistuin. Se ihan huumorimieli alettiin rakentamaan, mutta no kokeilla. Muutakin on rakennettu. No toimiva menkin, että tätä vielä. Jaha, sehän on ihan keulia. Minkälaista tehdä? Minä tekin. Niin, ne kaikki ne jossain on tehty tosi. Ettei se. Tässä oli vähän haastetta, kun piti aina kuvasta katsomaan. Niin, että minkälainen tässä on. Tässä oli haastetta tähän rakentamiseen. Netistä katsot kaivaa ylivuotiaan kuvaa ja sen panin puoliseen. Ja siitä katsoi rakentelua. Saisi sitä vieläkin viksata. Kun kyseltiin vaikka minkä näköistä taiteilijan, kuka meille tekisi ja puusta ja vaikka mistä. Ei kukaan, ei mitään. Minä sitten olin harjoittamassa ja huonekaluun sitten. Siellä on sitten solumuotia. Auttaa vaan. No mulla on mikko. Joo, kyllä siinä nyt. Mutta otin tuo määräkoiran kaveriksi tallia. Niin, Meni intaan. ei tässä enää tosissaan nyt muuta kuin VHF virkatta saapi semmosen kunnon väliin. Joo. Ja onhan se ykkös pannaan tuolla. VHF:sta tulee pikkuisen semmoinen pylykkä. Se on pikkuisen kalsa. Mutta tuolla se saisi semmoisen hyvä äänen nauri ja sinä aina. Niin. Öyhtä kuin silloin pannaan. Se synnyssä oli kyllä kaukana. Nykyään tuntuu, että setteliset käsin. Niin. Se on se totta. Hän ei ole isosti. Hirveä omaisuuksia. Ei vielä isommin ymmärrä pyssäyttää. Tällä koiralla ei häntä. Se pysyy kyllä kieppi.